Joo, moro moro. Jos tässä välillä koitais niin tämmönen Taavetin startti purkaa. Tää on periaatteessa kai ihan toimiva, mutta hiukan laiskuutta havaittavissa ollutna. Niin, tsekataan toi tosta noin. Pistetään se palasiksi nyt tosta ensin. Mä nyt sen verran mä vähän putsannut sitä siitä. Putsannut sitä siitä vähän ja pistän kameran tän linkin ja ruvetaan katsomaan. Pistän mä tätä kappaleiksi. Että. Mitä hänestä löytyy? Toikin nyt on sit jo heti tossa tommonen toi. On ne tietenkin mahdollinen mikä avain. Olisiko tossa pidetty? Otetaan tää. Ensin tää solenoiden starttiin menevä johto irti. Tää on jännä juttu muuten, tavallaan tämä, kun tuo päävirtakaapelit on yleensä jotain luokkaa 35 tai 54, niin tämä starttimoottori, solkun starttiin sisään menevä johto, niin toi joukko joku ehkä 25, mutta se on niin lyhyt pätkä, että siinä ei tuosta jännitehävikkiä niin. Jos tosta sitten tuo noin, niin. Otetaan panta seuraavaksi. Se on tässä hiilisillä on ympärillä tämmönen panta, minkä alla on joku tiivis paperi yleensä, semmonen taikka sitten joku ohut kumi. Tää on joku kumimainen kyllä tämä. Jops. Päästään kyllä tekemään vähän tänne hiilipuolelle tästä näistä ikkunoista. Silmämäärässä näyttäisi kaikki kohtu sama mittaisilta, mutta se selkiää vasta paremmin, kun se otetaan auki. Ja kuinka pahasti mahtaa olla jotain hiilien jumitusta tai muuta. No ensin voitaisiin ottaa teostää solenoidi tästä vaikka irti. Tohon menee varmaan tuota. Seitsemän 16 on liian iso. Tää on toi 38 on liian pieni. Sitten sieltä täytyy ottaa 11.32 ja 13.32. Jep, se passaa siihen. Luukas M45G startti kun kyseessä, niin näethän on
on tuuma koolla. Tietenkin näitä hiluiset pultit, mutta ei koottu tänne. Sitten voisi ottaa tuon persion tuosta auki. Täällä on pitkät pultit, millä tää on koottu. Sitten kyllä siihen varmaan sovii, että se on toi. Onpas toi 716 siihen nahia vai onko se vaan niin paljon? Varmaan niin paljon maalia pinnassa. Nyt olisi toi tosta irti. En näkyykö siitä mitään siitä kamerakulmasta, mutta toivottavasti jotain näkyy. Yksi vasara tuo jossain. Napsutellaan sitä hiilenpidike päästä tästä irti. Tää näkyy hiilenpidikkeet, kaikki on niitattu. Joo, tästä tuleekin muuten niin. Ei se tulekaan tuolta, kun tää on hiilenpidikkeet on kaikki tässä mallissa niitattu. Toikin tuo pois tieltä. Elikkä nyt pitää tuolta ottaa näitä pluspuolen hiilet irti. Toi on maa. Täällä on tää toinen pluspuolen hiili. Täällä on tommoset spiraalityyppiset jouset. No perhana, tuu nyt sieltä. Toinen. Nyt sen pitäisi tosta tuo pääty lähtee irti. Vai mahtuuko se tulemaan? No perkele, vedetään koko. Tää noin tuosta. Otetaan koko saakel. Kenttä irti sieltä. Miksei se tuu? Pitäisi tulla sieltä.
toinen pois sieltä. Kyllä se tosta pitäisi tulla kyllä toi. Ja nämä maahiilen johdot täällä vähän kadetti. Meillä on tää hiilipääty irti. Tää näkyy olevan hiilispituus ihan jees. Kaikki nää spiraalijouset tässä on ehyet. Ei ole katki niin kuin toisinaan on. Toi ei välttämättä toi kameran kuvakulma tuohon valoon nähden ole mikään optimaalinen ollenkaan. Mutta en mä sitä rupea siitä enää mihinkään muuttamaankaan. Sitten täällä on täällä keskellä täällä on toi semmonen ylinopeusjarru. Nyt tulihan se sieltä. Joo, täällä näyttäisi kyllä toi noin. Näyttäisi kyllä silleen asioiden olevan kohtuu jees. Ei haise kauheasti palaneelle, mutta ehkä tää semmonen, että jostain on tuo kuparipölyn, toitten hiilipölyn takia vähän niinku ollut vuotoa. Ei tää nyt varmaan toivoton tapaus ole. Toinko tuolta putsailee ton kenttäpuolen. Katso, ettei siellä ole mitään vuotoja ja mutta täällä on kyllä tää ankkuripuolella, täällä ei näyttäisi silmämääräisesti näissä johdonjuotoksissa olevan semmoista oiretta, että olisi kuumentunut ja tinaukset auennut. Sen näkee kaikkiinkin täältä näin. Jos on tinaukset auentunut tänne hiilien puolella ja tosta niin kun rupeaa tulee tinapalleroita ulos purkautumaan tuolta ja sitten ankkuri onkin siinä kohtaa jo käytännössä melkein menetetty.
Mutta tää ankkurin tää on kyllä. Niin. Tää on kuopalle kulunut silleen vähän tasaisen kaarevasti, ehkä enemmän täältä ulkopäästä, niin kun tuolta loivaslaskeesta tulee tolleen kuitu. Tonko tosta tää sorviin pyöräyttään tuohon suoraksi ja hivasee kiilottaa sen. Ja pitää sitten vielä noit laakerit sekata. Tää hiilipilikesysteemi putsia kunnolla ja tsekkailla läpi. Ei tää nyt kauhean pahalta vaikuta tää startti siinä mielessä kyllä. Ja tuolla on tosiaan toi mikä joku pakeliittisysteemi. Tuolla on jouset molemmin puolin. Mikä on sellainen vähän niinku keskipako ylikierrosnopeusjarru starttimoottorille. Siinä vaiheessa kun kone lähtee käymään, niin tää rupeaa jarruttamaan ja sitä kautta sit pakottaa täältä pendiksiä takaisin tonne ankkuria kohden. Joo, mutta kyllä tää ihan järkevän kuntoiselta näyttää niin kuin tälleen, että tästä selvitään aika pienellä. Melkein niin kuin periaatteessa käytännössä varmaan melkein perusputsaus ja tuon suoraksi sorvaus tosta noin ja hiilisillan putsaus, notkistelut. Tää voi olla ihan oikeinkin hyvin pelittävä laite sen jälkeen. Joo. Ei tossa mä nyt otan tuolta tuossa on toi Pendixin solenoiden välisen käyttöhaarukka, toi on epäkesko pultti. Mä nyt tsekkaan sen asennon tohon noin ja puran sen sitten vielä, että saan ankkurin täältä irti. Mutta ei tää nyt kauhean pahalta näytä ollenkaan. Ihan hyvän näköinen Lucas M45G. Kun helvetisti luotettavimpi startteja nää ton pikkukunnostuksen silloin tällöin tekee, niin menee taas montakymmentä vuotta verrattuna noihin johonkin tarvikestartteihin, mitkä saattaa olla puolen vuoden päästä sököjä. Taikka sitten vähän yli vuoden päästä, kun vuoden takuu on loppunut, niin sitten on chip. Ostat taas uuden. Niin ennemmin kannattaa vaikka tämmöiseen alkuperäiseen Luukakseen uhrata vaikka 200 remonttiin, kun se ostaa 200 se muutaman vuoden toimiva tarvikkeen. Kun kyllä näitä on vaan osoittautunut huomattavan luotettaviksi starttimoottoreiksi. Näitä Luukakset. Isäukko 40 taavettiin noissa 10 vuotta aikaa, niin yhden kenttäkäämi uuseinä, jostain eBaystä tilasi Englannista. Laite on 7-8 vuosimallia. Yksi kenttä oli alkanut vuotaa runkoa ja kärvähtänyt, niin yhden kenttäkäämi uuseen ja käytännössä muuta tehnyt. Ja se on pelannut sieltä taas jo ainakin se 10 vuotta. Tosin käynnistyskertoin nyt ei mahdottomasti reaktori enää tule, mutta kuitenkin hyvin pelittää. Jees, jatkellaan taas aiheista jollakin. Moikka moi!